luikkapaikka, mutta jää edelleen ohkaiseksi kautta hiljaiseksi toi lyönti Petrillä. Niin kuin jäi se aikaisempikin ohilyönti. Marko niin sanotusti selviää tuosta virheestä. Marko johtaa kuitenkin palloista tällä hetkellä 3-2. Ja nyt olisi sitten sitä kulmapallo kulmaa valkoinen ja osumaan tuohon ryppääseen, mikä löytyy päätyvallin keskeltä. No sinne se osuma tulee tietysti, mutta ei mennyt pussiin. Nyt on Petrillä taas paikkaa. Voidaan kulmaan tai sitten tuommoista ohkaista keskiluikkaa tai jopa sitten ihan kohdepalloa. Ja taitaa lähteä tuohon kulmaluikalle. Se kulmaluikka ei kuitenkaan mene. Joten nyt Markolla paikka siinä keskipusseilla palloja molemmilla puolilla. Nyt vaan pitäisi ensimmäinen pallo niin sanotusti saada pussiin. Sinne menee. Minkälainen osuma? No ehkä Markon kannalta huonoin mahdollinen. Markolla on kuitenkin 4 pistettä, Petrillä 2. Nyt tässä olisi Markolla niin sanottu kulmaluikka alla. Jos tuo menee, niin sitten kehtaa väittää, että erä on taputeltu. Mutta se, että lyökö Marko estää, niin se on sitten eri asia. Lennulle takaisin viesti, että takki edelleen Espoossa. No löi kulmaluikkaa, mutta ei ihan sitä luikkaa, mitä itse ajattelin. Itse ajattelin aloituspisteen vieressä olevaa valkoista, mutta lähti tuonne vähän pidemmälle. Ja tässä tavallaan käy ihan ok tuuri ja toi ensimmäinen valkoinen eteen. Ei oikein mitään helppoa palloa, jolloin Peitä luultavasti lyö turvan lyönnitystä. Juuri näin pakittaa omaa tuonne kulmahakeihin. No, mutta nyt sieltä tulee mököosuma. Valkoinen menee Markolla 6 pistettä. Tää ei pitäisi olla kovin hankala pallo. Eli nyt vaan melkein päin ja kovaa yläpalloa. Lähtee kuitenkin ohkainen lyönti siitä, jolloin menee niin sanotusti liian nopeasti eteenpäin ja osuu tuohon etuhaakin puolelle. Ja näin ollen Petrillä on edelleen paikat mennä pelissä 2-0 johtoon. Nyt on 1-0 Petrille tilanne ja pallot Markolle 5-2 tästä erässä. Kysellään pöydästä, että onko kireempi vai ei. Kyllä se pikkasen on tiukempi kuin esimerkiksi, mikäli viittaa tuohon EBK:lla olevaan pyramidipöytään. Pikkasen on tiukempi, mutta ei mitenkään kauhean. Pussin profiili jopa ehkä vähän liiankin suora. Mutta ei mitenkään hälyttävästi, eikä ihan pelottava pöytä. Mutta pussi varsin hyvä. Siitä Petriltä hyvä turvalyönti. Nyt siellä Markolla vaikea paikka päättää mitä tekee. Siinä on pitkä toi päätyvallassa oleva valkoinen oma pallo siitä kulmaa, mutta vaatii todella voimakasta forssia sekä totta kai myös täydellistä osuma valkoiseen. Ei ole helppo pallo missään nimessä, ei hirveät riskit olemassa. Ja näillä Marko lähtee työntämään tämmöistä kohdepalloa ja omaa päätyvalliin. Nyt jos toi punainen ei osuisi päätyvalliin, kyseessä olisi virhe. Nyt näin kuitenkaan ei ole osu päätyvalliin, eli osuman jälkeen pyramidissa pitää tulla 2 vallia yhdellä pallolla. Ei ole väliä mikä pallo. Tai sitten valli ja keskiviivan ylitys. Eli muuten jos näitä valleja ei tule kasaan, niin sitten kyseessä on virhe, jolle vastustaja saa valita, ottaako käsipallon vai jatkaako siitä ja ottaa pallon pois pöydältä.
Eli 2 vaihtoehtoa. Tässä näette Petrin taktiikan. Petri lyö oman tonne kulmahageihin ja jättää tommosen ihan ok luikan Rautiaisen Markolle, joka ei kuitenkaan välttämättä juuri Markolle ole se helpoin pallo, koska tykkää kohdepalloja pelata. Mutta erittäin hyvä koitos. Oikein forssi saadaan tuo valkoinen tuonne toiseen päähän. Oma tuonne toiseen päähän. Näin ollen tonne ei jää minkäännäköistä palloa pussittavaksi. Ja nyt lähtee Petriltäkin turvalyönti. Omaa sinne päätyvalliin ja nyt näyttää erittäin hyvältä. Kyllä hyvä lyönti. Yritettiin omaa sinne valkoisen taakse ja sinähän se meinaa mennäkin. Kaisassa sivutilanne, tasainen tunturi, 36-6 vielä johtaa eka erää. Karassa Hynninen 2-8 Hannulan Samille perässä. Puulissa edelleen sama tilanne Siekkinen ja Juva, molemmat johtavat 1-0. Ja snookeri alkutekijöissä 13-26 pisteet. Kimmo Long johtaa Esa Oikarista. Andelle tieto. Joo, kyllä siis yksi kamera ainoastaan löytyy, mikä tulee tähän selostusstriimiin kerralla näkyviin. Ja siitä samalla Markolta hyvä luikkapussitus ja pisteet on nyt 6 kasassa, eli nyt tästä kohdepallopussiin on 7 ja sen jälkeen 1 luika kautta kohdepallo, niin erä on Markolla. Ja lisäksi niistä kameroista niin Puuliin sekä Snookeri löytyy omat kamerat, mistä lähtee linkin takaa. Sivuilta linkki Ustreamin puolelle, mistä tulee sekä Snookeri että Poolia koko päivä. Eli niihin ei tässä striimissä sitten puututa. Saadaan niihin täydet pelit ja koko päivä kuvatuksia. Ja Poolissa lisäksi Korhosen Saamin selostus. Rautaisen Marko painaa siitä korpalon pussiin ja tasoittaa pelitilanteen 1-1. No niin, Marko ottaa 3. erän ja siitä sitten niin sanottu tuuriluikka aloituksesta. Eli pikkasen Afgana osui viimeisen pallon ja on pääty sivuvallista 2 vallia kulmaan. Keskeltä monttuu ja 1 piste alla ja nyt sitten Markolla paikka oikeasti menee vaikka kuinka pitkälle. Jos tää alkusarja lähtee hyvin käyntiin, tämä vaatii 2 hyvää lyöntiä, että saadaan oikeaan paikkaan nuo pallot. Ja nyt ei tule yksi niistä hyvistä lyönneistä ilmeisestikään. Eli toi mikä on tuolla kulmalla, niin se jää piiloon luultavasti. Jolloin joudutaan turvautumaan sitten vararatkaisuun, että keskipalloon tai sitten on pakasta alinpallon kulmaan, mikäli se näkyy. Mutta veikkaisin, että Markon tuntien niin lähdetään tuohon keskipalloon, ellei tämä avaako, niin sitten näin, mutta se on vaikea paikka. Ja keskipalloon kuitenkin pääsee lyömään. No niin, sitten moneenko voittoon pelataan, eli nyt maalaisjärjellä en itse asiassa ihan tarkkaan osaa sanoa. Väittäisin näin, että Pyramiidi 5 voittoon, Snookeri 4 voittoon semifinaalit ja sitten finaali Snookerissa on 5 voittoon. Kara 1 voittoon, mutta 25 karaan semifinaali ja finaali sitten 30 karaan. Puulimiesten puolella niin kaikki pelit 9 voittoon ja Kaisa totta kai tutustui 2 voittoon.
Kaisassa 43-18 Villelle tilanne. Karassa Hanulan Sami johtaa Samuli 20, Longi 45-32 oikarista edellä. Ja tässä tosiaan 1-1 tilanne tässä pyramiidissa. Puulissa Aki taas ottanut Siekkistä vastaan 1-1 ja Apasi Markus johtaa 2-0. Kysytään, mistä löytyy linkkiä Snooker & Pool pöydälle, kai se kannattaa laittaa näkyviin. Kyllä ilmeisesti se on jo näkyvissä. Tarvii tämä homma tarkistaa. Menee ihan pieni hetki sekunti. No niin, Marko teki siinä restille pallon pussiin ja nyt sitten ohilyönnin jälkeen Petri tekee oman pallon, avaa pistetilinsä tähän erään, 3-0 oli perässä. No niin, noista streameistä kyseltiin, eli sinne sm.spiel.fi, eli Spiel-etusivun kautta löytyy linkki myös sinne, ja sieltä live-streamit alta löytyy sitten kaikki 3. Kaisakaran pyramiidi, sitten oma snookerille ja oma poolille. Petri työstä siinä sarjan tynkää. Pallot 4-4 tällä hetkellä. Vuodella pussiin 5-4. Petri etenee. Tosiaan siis 1-1 erät. Nyt on sitten niin sanottu välimallin lyönti, eli pitkä kulmaluikka. Tarvii löydä erittäin lujaa, että se menee. Juuri näin. Tämä oli se oikea tapa lyödä sitä palloa. Hakeen se törähtää, mutta ei sen pidemmälle. Ja nyt sitten Markolla paikka ainoastaan turvapeliin. Ja hyvä turvallinen sieltä tuleekin. Petrillä sama homma, ei oikein ole minkäännäköistä pussettavaa, ellei tästä lähde raivopäänä lyömään palloa kulmaan, mutta eikä ole turvalyöntiä kuitenkin. Ei, kyllä Petri lähti sieltä hyökkäämään rohkeasti ja tää voi olla tilanne, missä Marko voi ottaa jopa niskalenkkiä, mikäli Petrillä pelipää on semmoinen, että lyödään vähän niin kuin joka pallosta. Eli ei lähetä siihen turvapeliin ollenkaan.
Marko laittaa kohdepallon pussiin. Pallotilanne 5-5. Ja nyt taas eletään niitä tärkeitä palloja. Tässä yksi luikka pussiin päätää 6 pisteeseen, jolloin käsipallosta tehdään 7 pallo. Eli nyt puhutaan niinku tosi tärkeästä pallosta 5-5 tilanteessa. Mikäli se on oma, niin se on erittäin hyvä. Mikäli se on kohdepallo, sillä mennään pikkasen keulaa, mikä saattaa myös riittää. Marko ottaa kuitenkin siinä vähän enemmän safety-peliä, eli lyö kohdepalloa, mutta yrittää samalla omaa tonne kulman lähelle. Petri siinä mittaa tästä vastakierteellä ja pienellä alapallolla liuutetaan omaa kulmaan ja noin. Sinne se menee. Tämä on tyypillinen Petri pyramidilyönti. Erittäin hallittu. Yritti vielä kuljettaa tuon valkoisen tuolta keskipussille, mutta se jää pikkasen vajaaksi. Mutta erittäin hyvä puustus kuitenkin. Ja nyt on se käsipallo, mistä päästään siihen 7 pisteeseen. Mikäli näin on, että se menee. Eli tulosseuranta löytyy sieltä, käsittääkseni sieltä Spillin sivuilta. Eli siellä pitäisi löytyä jokaisen pelin live scoring tilanne. Mä voin tässä myös itse päivittää ne tilanteita tällä hetkellä. Siekkin Jani johtaa 2-1 Heiskasta vastaan, Apson perässä Markus Hyvä vastaan 0-2. Tunturin Kari Ville Pasanen 24-58 Kaisassa eka käynnissä. Samuli Hynninen 3-12, Hannolan Samia perässä, nyt ei juuri Karan, eli 4-12. Ja tämä peli siis 1-1, Petrille pallot 6-5. Ja snookerissa tilanne 0-0, 34-61 Kimmo Long johtaa. Ja kysymys Saunalle, onko nämä kovia? Vastaus on. He on Suomen parhaita. Petriltä hyvä keskiluikka siitä olkaisella osumalla. Oma keskelle ja nyt sitten 7 pistettä taulussa, joten tässä vaan pallo pois ja tämä kohdepallo pussiin, erä on taskussa. Ville siis tosiaan tuolla Kaisassa eka erän voitossa 2 pistettä. Ja näin Petri tekee yhteen. Tästä pöydän ulkopuolelta nyt kun kapakkaa tehdään, niin selostelen muita pelejä. Hynninen Samuli kaventaa tilannetta siellä. Tilanne taitaa olla nyt 6-12. Kaisassa Tunturi tekee valkoisen sekä punaisen ja asettaa punaisen tonne. Aloitus päätyy ja Villellä siinä nyt sitten täystyy purkaa tilanne. No niin, ja takas tähän meidän pelille, eli Petri Pohjola aloittaa 4. erän, johtaa siis tilanteessa 2-1. Aloitus ei mene, mutta kysellään paikan päällä olevia katsojia. Kyllä tuolla joku sen 10 ihmistä on näin aamutuimaankin jo paikalle päässyt. Rautiainen Marko mennyt tässä 4. erässä 3-0 palloissa johtoon.
Markolle, niin kuin sanottu, elintärkeää on Markolle se, että Markolla toimii tuo kohdepallopeli. Sillä hän pystyy A. tekemään pisteitä, B. romahduttamaan myös Petrin omaa pelaamista sillä, että ne kohdepallot menee hyvin pussiin. Mikäli Petri saa tämmöisen moodin päälle, eli kaikki menee fiilis, niin nämä tämmöiset luikat, minkä Petri äsken myös teki, niin ne vaan menee kaikki. Petri on käsittämättömän hyvä lyömään tuota omaa palloa. Lisäksi pelannut paljon tuolla maailmalla ja oppinut myös normaali pyramidin filosofiaa enemmän kuin me muut suomalaiset. Ja Petrillä siinä myös iso etuanti verrattuna muihin. Kaisassa edelleen Villellä 58 pistettä, eli ei muutosta Petriltä siitä hallittu kohdepallo pussiin sekä hallittu luikkakulmaan. No tuommoinen perusluikka lyödään ihan yläpallolla. Voi lyödä myös vähän sisäpuolelle sivukierrettä, mutta yläpallo on se juttu ja se läpilyönti siitä pallosta, se on se idea. Sitten kohdepallo pussi, pelitilanne on 3-3 ja nyt siinä on taas jälleen hyvin oma hallussa ja nyt siitä valkoisesta pallosta niin oma tuonne kulmaan. Se on se juttu, mitä nyt lähdetään yrittämään. Kyllä vaan, keskeltä pesää. Ja nyt näyttää, että Petri on saamassa niin kuin omaan peliin tuommoista drivea. Ei ole tuommoista ekojen erien kaltaisia ohilyöntiä noista kulmaluikista. Ne menee todella hyvin. Ja nyt yritetään omaa tonne nimenomaan keskipussin lähellä sivuvallille ja omaa tuosta nyt keskellä olevasta valkoisesta keskelle. Noin, sinne se menee. No Petri on vakuuttavaa peliä. Nyt on yksi kohdepallo käytännössä katsoo ainoastaan alle ja hän poistaa sitten tuolta yksinäisen sivuvallissa olevan valkoisen. Lyö tämän keskipussiin olevan valkoisen pussiin ja en tiedä nyt sitten ihan tarkkaan, että mikä on Petrin ajatus tässä. Lyödään vaan pallo säkkiin ja sillä selvä. Kyllä, se riittää. 8 pistettä kasaan ja pelitilanne 3-1 Petrille.